Morjes vaan. Taikuri Koskisen puolittain yllyttämänä testilaboratoriossamme testataan, pitääkö se paikkansa se hänen äsken tekemänsä pelikortin heittely. Pelikortti sanomalehdestä läpi. Tässä on se huono puoli, että nämä ei ole niin sanotut pokerikortit, nämä on vähän kapeammat. Nämä lentää hiukan huonommin, mutta se on pääasia, että ne pyörii. Tämmöinen ote ja koko kädellä. Ensimmäinen erä ei oikein onnistu. Toinen erä, 4 korttia. Katsotaanpa nyt. Lehti on vähän tiukemmaksi viritetty. Yksi kortti teki tänne viillon, josta kortti olisi mahtunut läpi, mutta ei se sitten kuitenkaan mennyt. Eli testilaboratoriomme tulos on se, että kyllä sanomalehden saa heitettyä pelikortista läpi, tai siis toisinpäin tietenkin, mutta siihen vaaditaan ammattimainen taikuri. Ei onnistu näillä rahkeilla. Tai sitten kokeilemme uudelleen jonain toisena päivänä erilaisilla korteilla. Nämä ovat hyvin ohuet ja taipuisat.